Hyvää iltaa teille kaikille sinne ruudun teitä puolella. Äsken tuossa oikein tässä jälkeen minä söin tota sumit pois. Söin tuossa äsken tällaista pastaa mozzarella, ei mozzarella, kuin tuommoista pastaa, joka oli, siinä oli tomaattia. Ja siinä oli, ensin oli pasta, jota oli, ja siinä sitä oli ilmakoputtu kinkkuu. Ja sitten siinä oli mozzarella, siinä oli parmesan juusto lastuja, sitten oli tomaattia. Ja kermana toimi ruokakerma, joka oli sitruuna ja pippurin makuinen. Siinä oli sitruuna, mausteina, ruokakerma oli sitruuna, pippurin makuinen. Ja sitten siinä oli vähän chiliä, vähän ei ole paljon, mutta pikkasen chiliä. Sitten oli juustolastoja, mozzarella, ei mozzarella, kuin juustolastoja, noita parmesanjuustolastoja. Sitten oli sitten pasta, joka oli ilmakuivattu kinkku sisällä, ja sitten oli tomaattia vielä. Erittäin hyvä. Sitten oli myös salatin, kaalisalattia tossa, ja sitten feta oli, mutta mä voin näyttää itseänikin vähän. Sori, tosta ei kuulu. Niin kiitos teille. Ja jaksatte katsella, että nää on kivoja oikeesti tehdä teille. Näin. Niin kivaa saada tehdä teille näitä, ja varmasti teistäkin kivaa saada katsella ja seurata näitä, että tässä just katselen tota näitä tällä hetkellä näitä YouTubesta videoita katselen, ja minun kohtaan katsoin jalkapallo-ottelua, mikä täällä vedetään tuolla vedetään jalkapallo-ottelua, mutta täällä voidaan tässä samalla aikaa kyselläkin, kysytäänpä siltä muista kuitenkaan. Hei Siri. Kuinka voin auttaa? Jalkapalloottelu tänään. Minkälaisia yrityksiä tai palveluja etsit? Lopeta. Sanoinko jotakin väärin? Jos haluat, että menen, sano edes näkemiin. Hei Siri. Jalkapalloottelu tänään. En valitettavasti löytänyt yhteystiedoistasi ketään hakua vastaavaa. Meni ihan väärin, mutta ei mitään, kun laudetaan. Hei Siri. Olen kuulolla. Jalkapalloottelu tänään. Tänään pelattiin kahden jalkapallon MM-kilpailut ottelua. Ranska kukisti Uruguayn tänään. Loppulukemat olivat 2-0. Ja Belgia voitti Brasilian tänään. Loppulukemat olivat 2-1. Hei Siri. Seuraavat jalkapalloottelut. Huomenaan pelataan neljän jalkapallon MM-kilpailut ottelua. Ranska voitti Uruguayn tänään. Loppulukemat olivat 2-0. Belgia voitti Brasilian tänään. Loppulukemat olivat 2-1. Ruotsi ja Englanti pelaavat huomenna kello 17.00. Ja Venäjä ja Kroatia ottavat yhteen huomenna kello 21.00. 17.00. Käy. Hei Siri. Kiitos paljon. Kiitos itsellesi. Hei Siri. Näkemiin. Hyvää yötä, Matias. Ei, mä en vielä mene nukkuun, mutta että... Hei Siri. Olen kuulolla. Olen vielä hereillä. Näyttää siltä, että et ole ottanut yhtään HomeKit-lisälaitetta käyttöön. Voit liittää älylaitteita, kuten valoja, lukkoja ja termostaatteja, kotiapissa. Hei Siri. Kuinka voin auttaa? Huomenta. Hyvää huomenta. Nythän on kello 23.57. No, olkoon menneeksi. Eten vielä nukkumaan. Hei Siri. Kuinka voin auttaa? Nähdään. Seuraavaan kertaan. Että tällaisia täällä menee ja miettii, että en ole vielä menossa nukkumaan, tokikaan, mä katson ja myös on koneella. Ja tätä videoa tuuttaa teillä on asia, aina tuuttaa, kun pruuttaa pitäisi sanoa. Mut jammonenkin laitan. Ja tälleen, ai niin, ja voin näyttää teille muuten, kattokaapa tätä. Laittaa taas näin. Voitin muuten arvassa. Te voitin arvalla, en vielä käynyt lunastaa sitä, mutta tossa on niinku noi tähti, kolme tähtiä,
rivissä. Voitin muuten 5 euroa siitä. En ole vielä lunastaa sitä, mutta löysin. En löytynyt, mutta siis ostin tänne ja voitin. En ole vielä lunastaa, mutta voitin. Ja S-arvosta. 5 euroa tuli noilla. 3 XR-5 tuli 5 euroa S-arvosta. Käyn se vielä jonkun päivän lunastaa. Voidaan väistää. Joo. Ja tosiaan striimiä kattelen tuolla, eikä käy missä teki kattelen, se on tosiaan striimiä. Tuossa on se pasta ja tuota noin, niin sitten on syöty ja... Näin. Mut hei. Me voitais samalla kuulta käydä kattelee vähän tuota noin. Täällä juttu. Juttuja samalla vähän kuin teidän teille juttuja, että voitais käydä tekemässä juttuja tosiaankin ja juu. Elikkä käydäänpä. Ahaa, joo mahtava video. Jäi kun mahtava video, katsoin tästä heitun pätkä, mutta joo. Mut joo. Mennäänpä tonne. Uusi lähti. Käydään vaan toi uusi kesäjuttu, käydään katsoksi mitä tapahtuu. Tai toki on mitään. Selvä. Uusi kesä. Tähän täällä on. Katsomassa. Päivä tänään on kuule lauantai 7. päivä 7.2.2. Vois käydä katsomassa. Tässä varmaan alkaa ole. Täällä niitä on. Eli jos tänään on 7.7. niin... täällä. Tänään olisi niinku kello 17 Lahti by Night kaupunkifestivaali. Siellä olisi esiintymässä, että on Lahden kauppatalo siis tietysti. Ja siellä on sitten myös Glamoudia, Kotiteollisuus ja Sonata Arctica ja Paddle Beach ja se on Lahden torla siis. Eli toi Kotiteollisuus olisi semmoinen, mikä mua ehkä kiinnostaisi vähän, toi Kotiteollisuus kiinnostaisi. Mistä nää muita? Siis huomenna sitten mitä siellä on. No 9.7.2018, niin kello 18 olisi Mercedes-Benz kokoontuminen Ace Cornerin cornerilla ja tuon Veistämön katu 81B. Eli Veistämön katu 1B on se. Veistämön katu 1B. Ja tota niinku 9.7. eli ei huomenna, vaan sitä seuraavana päivänä. Eli se olisi niinku...
maanantaina, ensi viikon maanantaina, niin olisi Mercedes-Benz kokoontuminen, ei se ole korona, se on Veistämön katu 1B, ja tämä Ace Corner on täällä, ankkuripäätä siellä, tää Lahdes, mä oon pidettävä Lahterpää, mutta ankkuripäätä mä käykin tuolla välillä, ja se on moottoripyörän museo, jossa on vähän pientä voisi, ja kaikki kaverit juttuja, kaikki tämmöisiä, on tilataan näitä pikaruokioita, ja sit voi muun muassa, siellä voi olla tehtyä, sit siellä on muun muassa moottoripyöriä, käy, voi käydä katsomassa, ja sit siellä on kaikenlaisia tapahtumiakin järjestää, ja myös siellä on semmoinen ihmislavake, että meillä tulee livebändejä olemaan. Ja nyt esimerkiksi siellä on 9.7. kello 18 Mercedes-Benz kokoontuminen Ace Corner. Ja se on sitten katusoitteessa Väistämön katu 1B. Eli Väistämön katu 1B. Ja Lahdessa siis. Ja, mut sellaista. Se olisi mielenkiintoinen, se pitää pistää mieleen. Ja 14.7. kello 18 on Jenki Auto Cruising Ace Corner Finland, eli Väistämön katu 1B. Se olisi mahtavaa. Tai on mahtavaa edelleen tykkään siitä. Ja haluaisin ehkä sinne mennä. Missä se oli? Mistä me jatketaan? Niin tuolla. Sitten mitä muuta täällä on mielenkiintoista, kannattaa lukea niitä kesätapahtumia, mutta joo, tällaisia. Kaikenlaisia näitä mä rupeen tutkailemaan ja muuten ja tällaista ottaa, että se olisi mielenkiintoista. Sitten kaikenlaisia sellaisia. Mut voitais katsoa muutenkin vähän minkälaista juttua täällä Ilta-Sanomissa ja yleensä mua on joutua, mut... Jaijaa, no väärä paikka, mut käymme toki joutua sanomat. Eli tää on... Joo. Tällaista. Porilainen Mikko vei jalat alta, ysäritähti Pandoralta. Rakkaus rojahti heti, häät tulevat kun tulevat. Vähän siistiä oikeesti. Pandora ykkös vaan nyt eurooppalaisen bändiä tekee eurooppalaisen musiikkia. Joo. Muitakin tällaisia. Mut joo, ei siinä mitään. Mut ei mitään, se oli tällainen.
Elikkäpä juu, tällä täällä tällä kertaa, minun piti sanoa, mutta niin, ai niin se, että ja mulla voi laittaa myös Instagram, mua voi seurata nykyään Instagramissa nykyään täällä uudessa, samanlainen kuin tässä uusi on kyllä edelleenkin käytössä, mikä nyt vaihti, mutta pieniä muokkauksia tein sinne semmoiselle mun Instagram-ilmoituskohtaa. Elikkä mulla on tätä niin Instagram ja sitä voi nyt käyttää, myös YouTube-fanit voi käyttää sitä, mut löytää Instagramista nimellä tuota noin niin, MR Focus, mä olin mr.focus.ma eli MR Focus, mä jää niinku YouTubessakin. Sillä löytää mut sieltä. Se mä olen siellä. Ja mulle voi tosiaan seurata sieltä, että sielläkin tulee kaikenlaisia kuvia ja muita juttuja, että kannattaa käydä siikaamassa. Tosiaan myös sit seuraavaksi ajattelin jo, myös tehdä semmonen video, että laittakaa muun muassa nykyään tämän videolinkin alla, että on Instagramissa toi linkki, mitä pääsee katsoa, oikein muutakin. Tai tällaisia kaikkea, mut siis käykää katsomassa ihmeessä toki näitä sit sieltä ja myöskin jatkossa kattokaa näitä videoitakin. Mutta ei kekään vastaamassa, mä laitan nyt tän videon jälkeen tai jos ei tänään laitan semmosen kysymyksen, että lähettäkää mulle kysymyksiä, että mä teen QA-videon. Niin tota QA-video on semmonen kysymysvideo, että vastaile teidän kysymyksiä. Joo, mut sellaista ei muutu. Pam! Tää oli tässä nyt tää seuraava video, tai tämä video ja seuraavassa videossa nähdään taas. Moi! Nähdään silloin. Okei. Okay.